lauseet hakuhistorian avulla. Haluan hakea tietoa korona-ajan nuorten yksinäisyydestä. Ja hakusanat englanniksi voisivat olla COVID-19 tai ehkä COVID-19 pandemic, loneliness ja sitten teenagers tai youth. Ja olen niistä muodostanut hakulauseen COVID-19 and loneliness and teenagers or youth. Ja orilla yhdistettyjen pitää olla suluissa, jos hakulauseessa on myös andia. Menen PubMediin ja kirjoitan sinne sitten tuon hakulauseen. Näin. Ja saan 57 hakutulosta. Jos haluan katsoa tarkemmin näitä viitteitä, niin voin klikata tästä yksittäisen viitteen otsikosta tai sitten vaihtaa tuota Display Options. Nyt tällä katsotaan yksittäistä viitettä. Eli täältä löytyy nämä perustiedot viitteistä. Sitten abstrakti, kuvia, muita vastaavia artikkeleita, mihin on viitattu, referenssejä. Mutta tarpeeksi alas kun menee, niin sitten löytyy tämmöinen kohta kuin Mesh Terms. Ja mitä ne on, niin tämä Mesh tulee sanoista Medical Subject Headings. Ne on asiasanoja, eli Mesh on asiasanasto, thesaurus, jota käytetään näiden viitteiden kuvailemiseen. Ja asiasanaston idea on se, että jokaista käsitettä vastaa aina yksi termi. Eli ei tarvitse eri synonyymeillä hakea, niin kuin vaikka teenagers or youth. Täältä löytyy termi adolescent. Jos klikkaan sitä tuosta ja valitsen search in mesh, niin päädyn tänne meshin puolelle. Ja siellä on adolescent. Ja käy ilmi tästä entry terms -kohdasta, eli millä termeillä tähän päädytään. Siellä on ne minun youth ja teenagers. Ja siksi sitten vaikka adolescent ei ollut minun hakusanoissa, niin tuo viite tuli mukaan siihen hakuun, koska se oli indeksoitu sille. Jos haluan käyttää sitä haussa, niin muodostaa hakulauseen näissä viitteissä olevien mestermien kautta, niin tyhjennän täältä tämän hakuruudun ja sitten valitsen sen adolescent ja klikkaankin tuota search in meshin sijaan add to search. Ja se menee tuonne hakuruutuun. Sitten sieltä löytyy COVID-19 ja lisään senkin sinne hakuun. Ja sitten löytyy vielä loneliness, tosin se on tarkennettu nyt sitten tämmöisellä subheadingillä, eli tarkentavalla näkökulmatermillä psychology, mutta klikkaan siitä huolimatta ja lisään sen tuonne hakuun. Jos en halua, että siinä se tarkentava termi on mukana, niin sen saan helposti siitä pois näin. Sen sanan perässä täällä mestermeissä on tähti. Se tarkoittaa ne, jotka on merkitty tähdellä, niin ne on niitä, jotka on niin kuin merkitty pääasioiksi. Ja niiden perään tänne tulee silloin tämmöinen tuon meshin tilalle major, eli major, päätermi. Jos en halua, että ne on niitä tähdellä merkittyjä, vaan kunhan vaan se loneliness siellä mesh-termissä on, niin senkin voi vaihtaa meshiksi. Ja nyt on tehnyt sitä hakuaihettani vastaavan haun mesh-termein täällä PubMedissa. Tyhjennän taas tuon hakuruudun ja näytän vähän erilaista tapaa. Eli jos täällä hakusanoista
valitseekin niin suoraan, että Search in PubMed, niin nyt sain kaikki ne yli 2 miljoonaa viitettä, jossa se adolescent-termi on. Ja tein sillä haun. Sitten täältä valitsen COVID-19, Search in PubMed. Niitäkin on kertynyt jo melkoinen määrä. Eli haen yksittäisenä näitä termejä täältä. Ja tuolta löytyy se loneliness. Teen sillä haun. Siihen tuli nyt mukaan se psychology major, jos haluan sen hakea ilman tarkennetta ja ilman, että se on major term, niin voin tehdä vielä näin. Eli hain yksittäisenä erikseen nuo. Ja advanced linkin takaa hakuhistoriasta löydän nyt oman ensimmäisen hakulauseeni, sitten sen, minkä muodostin sillä add to search toiminnolla ja sitten nämä Search in PubMedit. Jos haluan jonkin poistaa täältä, niin voin tehdä esimerkiksi näin tuosta kolmesta pisteestä ja deleteni. Se lähtee sieltä. Eli tässä action-sarakkeessa on kolme pistettä ja sieltä löytyy erilaisia vaihtoehtoja. Ja mitä järkeä oli hakea nämä nyt yksittäin täältä ja saada tällaiset väärät viitteitä, niin yksi tapa käyttää niitä haussa on muodostaa niistä tämän actions-toiminnon avulla tuonne queryboxiin hakulause. Lisään tuon, eli ensimmäisessä on aina se add query. Seuraavassa päätetään, millä bool-operaattorilla yhdistetään. No andillä tässä. Ja sitten vielä loneliness andillä. Eli tuo ihan sama hakulause kuin tuolla, mutta eri tavalla muodostettuna. Samat viitteet tietysti. Ja ideanahan tässä nyt on se, että jos ajattelisin, että tulipas näitä vähän, että haluaisin vähän enemmän, niin voisin sitten miettiä, että pitäisikö jotenkin laajentaa näitä hakusanoja. Että jos menen vaikkapa sitten loneliness-termiä katsomaan vähän tarkemmin. Voisin mennä myös databasein kautta tai sitten voin mennä vaikka täältä ja search in mesh. Päädyn tähän loneliness-termiin täällä sanastossa. Eli siellä on tuo määritelmä ja sitten on sen paikka täällä sanastohierarkiassa. Eli se löytyy tuolta emotions alta. Löytäisinkö sieltä jotakin, jolla niin kuin ehkä saisi enemmän hakutuloksia? Haluaisinko ottaa kaikki tunteet mukaan? Jos haluan hakea täällä emotions, niin lisään sen tuonne hakuruutuun ja search PubMed. Tai sitten siellä voisi olla tämä toinen kategoria, johon loneliness myös kuuluu, eli täällä sociological factors alla on social isolation, jonka alla on kaksi termiä. Ja voisinkin ajatella, että loneliness on nyt vähän liian suppea, että otan tuon social isolationin ja haen myös sillä. Ja sitten palaan täällä PubMedin puolella tänne hakuhistoriaan ja kokeilen, että jos otankin tuon adolescent ja COVID ja emotions, niin paljonko silloin saan hakutuloksia? Saan paljon enemmän. Sitten ajattelen, että kokeilen vielä, että jos otan adolescent ja COVID ja social isolation, että ehkäpä se onkin tässä yhteydessä sitten parempi. Sillä saan 130.
riippuen nyt sitten siitä, että onko kiinnostunut nimenomaan siitä eristyneisyydestä nuorista tässä covid-tilanteessa vai heidän tunteista, niin lähden sitten tietysti katsomaan näitä hakutuloksia. Eli tuossa vähän käytiin tuolla myös databasein puolella melkein puolivahingossa. Ja täällä PubMedin etusivulla Explore-kohdassa siihen pääsee näin suoraan. Ja täältä voi lähteä hakemaan sitten MESH-termiä. Eli esimerkiksi COVID löytyy täältä ja siinä määritelmä COVID-19. Ja sitten löytyy tuo virus, sitten löytyy testaamisesta ja myös rokotuksille on sitten oma termi. Ja nämä on kaikki ihan uusia termejä, että lisätty sanasto vasta nyt. Ja jos tällaisen haun haluaisin tehdä, niin voin lisätä sen tuonne hakuruutuun. Sitten voisin joko hakea sillä yksinään. Se on siellä minun hakuhistoriassa jo, niin ei tarvitse. Mutta voin lähteäkin hakemaan siihen sitten hakulauseeseen. Muita termejä. Eli täältä löytyy adolescent-termillä muutakin kuin pelkkä tuo adolescent, eli se ikäryhmä, 13-18-vuotiaat. Löytyy vaikkapa psychology adolescent tai adolescent psychiatry. Ja jos haluan katsoa sitä tarkemmin, eli nuorisopsykiatria, ja haluaisin yhdistää sen tuohon COVID-19-termiin, niin tästä saan sen tuonne hakuruutuun. Ja tälleen hakisinkin sitten tutkimuksia tuosta koronasta ja nuorisopsykiatriasta. Sillä tulee 12 viitettä. Ja näillä eri tavoilla voi siis hakuja tehdä. Etsimällä ensin omin sanoin viitteitä ja katsomalla millä termeillä niitä on kuvattu. Tai sitten voi mennä tänne MESH-sanastoon ja etsiä sieltä termejä. Hakea niillä yksittäin tai muodostaa niillä siellä hakulauseita ja sitten tehdä hakuhaun PubMedissa sillä muodostetulla hakulauseilla. Kaikki haut päätyy tänne hakuhistoriaan, jossa niitä voi sitten yhdistellä eri tavoin toisiinsa. Eli voisi vaikka katsoa, että tuossa on 12 viitettä, niin onko niistä miten paljon sitten vaikka samoja kuin tässä, missä on 28. Voisin vaikka tämän lisätä ensin tuonne ja sitten OORilla yhdistää ja huomata, että ne on kaikki eri viitteitä, koska lopputulokseksi tuli näiden yhteissumma. Ja erilaisia yhdistelmiä voi tehdä sitten tietysti myös sillä tavalla, että jos lisää vaikka tuon social isolation-termin tuonne ja COVID-19 ja sitten ihan vaan kirjoittaa tänne vaikka, että teens, teenagers, youth, young, adolescent. Ja näitähän voi myös katkaista, eli jos ajattelisi, että adolescence, niin voi panna katkaisumerkin siihen. Ja teeninkin voi tietysti katkaista ja
teenagerin. Eli ihan voi sitten tätä queryboxia käyttää myös kirjoittamalla, ei pelkästään sillä tavalla, että lisää tältä hakuhistoriasta näitä tänne. Ja vielä sen verran, että täällä Advanced Linkin takana on sitten myös tämmöinen selausmahdollisuus. Eli voi tietystä kentästä etsiä termejä ja lisätä niitä tuonne hakuruutuun eli queryboxiin. Eli täältä voi valita vaikka mesh terms ja sitten kirjoittaa tähän jotain ja klikkaa show index, niin sieltä löytyy sitten sillä alkavat termit. Ja se näyttää suoraan myös sitten tuo, että paljonko sillä tulee. Ja tämä add lisää sen tuohon queryboxiin. Eli tässä vielä yksi tapa muodostaa sitten mestermeen näitä hakulauseita. Ja tätähän voi käyttää tietenkin myös muiden kenttien selaamiseen. Eli esimerkiksi vaikka tekijäkenttää voi selata